Platserna, färdiga, go. Okei, tää on, se on paperi talossa ja kirjoittaa sun nimi ja kellonaika. Ja sit se tarkoittaa, että nyt saat mennä, se on pimeä paikka ja kuumaa ja sä oot alaston. Paperis, sauna, sauna. Kyllä, se, ja et saa mennä kirja milloin kun haluat. Sun pitää kirjoittaa, että jonottaa. Varauskirja, joku sauna. Sauna, melkein. Se on tämä ensimmäinen on Alfons ja sitten toinen on Teet. Saunalista. Melkein. Saunan vuoro. Kyllä, yes! Yes! Se on toinen sauna, se on eläin ja se on vedessä. Ja no, se on täynnä se musta mönjö ja siellä on imekku. Kyllä, yes! Yes, ja toinen se on online ja sä kirjoitat mitä sä tykkäät ja sitten sä sanot, hei, sun pitää ottaa tää mies tai nainen. Tinder. ei, mutta melkein. Se on nyt on sun pitää kun täytät 18 F-palvelu tai joku. Melkein kun sä oot 18 vuotta vanha, niin sit sä saat kirjoittaa paperissa, että mä haluan, että hän tulee presidentiksi. Äänestää. Kyllä, mutta se on tämmönen juttu, se on kotisivu, mitä sanoo, kenen sun pitää. Vaalikone. Kyllä, yes! Toi oli vaikea. No, kaksi sanaa vielä. Se on likainen mies ja hän asuu metsässä. Ja hän on, jos hän on internetissä, niin hän on erittäin paha ja käyttää rumia sanoja. Ja hän laulaa tosi paljon. Samu Haber. Melkein. Toi ei käänny hyvin ruotsista. Hän sanoo dibidi-dappi, dippi-dappi. Rölli. Kyllä, yes! Viimeinen sana. Se on iso koira ja se on oranssi. Ja se on suosittu ruotsalaiskoira ja hänen nimensä on Laivamies. Ja hän on Astrid Lindgren. Hän on vuorella, heillä on tynnäri ja se on täynnä viinaa. Se on Bernhardin lainaus. Kyllä, yes!